Erittäin hyvää päivää. Lauantai. Taitaa olla 10. päivä lokakuuta. Kello on 10:50. Ja se olisi 6 viikkoa SM. En muista milloin minä viimeksi kuvasin. Onkohan siitäkin jo 3. viikkoa. 3. viikkoa taitaa olla sitä, kun viimeksi kuvaa sen videoa. Ja tää vähän siirtää tuota kassi. No niin. Niin 3. viikkoa taitaa olla sitä, kun viimeksi kuvaa sen ja tein teille videoa. Ja nyt on tuota... Olen menossa tuohon Haaparantaan reenaamaan Eurokymille. Tein siinä olokapäät ja ojenteet ja sitten Uusitalo Ari tulee kans käymään siinä. Katsotaan vähän kuntoa ja muuta. Me ollaan nyt pari viikkoa sitten tuossa päätin, että tehdään Arin kanssa nyt tämä loppudietti, koska Arin kanssa meillä on tosi samanlaiset ajatukset siitä, mitä mulla pitäisi tehdä ja mitä ei pitäisi tehdä. Ja esimerkiksi, että ei tehdä niin paljon aerobista ja muuta, että nuo vähäisetkin jalat säilyis sinne lavalle asti ja muuta, mistä mä oon ihan 100% samaa mieltä ja muuta. Niin päätin sitten, että Arin kanssa, että, tai kysyin Arilta, että haluaisiko se jeesata ja potkia perselle tämän loppujan tässä, niin Arin sanoi, että joo, kyllähän voimii auttaa. Ja niin pari viikkoa ollaan nyt sitten Arin kanssa tuossa tehty hommia ja pikkusen sillä lailla. Aikaisemmin mulla oli proteiinit tosi korkealla ja hiilarit tosi alhaalla, että nyt ollaan pyöräytetty ne toisinpäin. Ja paino oikeastaan ollut semmosen 1-2 kiloa korkeammalla, mitä se oli silloin aikaisemmin. Että vähän ajateltu sillä, että antais keho vähän freesautua tässä. Ja sais semmosen hyvän balanssin tuohon, mistä lähtien taas sitten veettämään ja muuta. Niin olisi pitänyt vaan pikkusen aikaisemmin vielä itse tehdä tämä päätös, että tekee itse, kuuntelee enemmän itse itseään ja sitten Arin kanssa olisi aikaisemmin olla alkanut tekemään hommia, mutta toivotan, että ei nyt tule myöhäistä. Ja omasta mielestähän kunto ei ikinä ole tarpeeksi hyvää, eikä tuota muutakaan, niin mä oon nyt aina vähän semmonen, että voisi olla parempikin tilanne ja muuta, mutta ei kai yritetään tässä tämä loppunut vielä saa mennä hyvin ja muuta. Niin, mitähän muuta. Ei kai, vähän flunssan poikasta meinannut tässä pari päivää. Kurkku vähänkin vie nokka tukossa. Ja etiinkö pojilla loppu kesällä meni hoitoon. Eiköhän ne sieltä jonkun pöpöön mulle kantanut. Ei kai, kaikki mennyt ihan hyvin sillä lailla. Varsinkin nyt, kun tehtiin vähän noita muutoksia, niin tuolla on jotakin semmoisia juttuja tuolta tulee, mitkä ei vaan mulle toimi, semmoinen tosi pienet hiilarit ja paljon aerobista ja muuta, niin mulla menee elimistö niin tilttiin, että ne ei vaan mulle toimi. Se on nyt toisen kerran todistettu. En hakkaa koko loppuaikaa päätä seinään. Pitänyt vaan pikkusen aikaisemmin tehdä itse vielä tuon ratkaisun, mutta parempi nyt tässä vaiheessa, kun se olisi mennyt loppuun asti. Muuta, mutta en mä ala sen kummemmin sitä huimaa. Tosiaan me ajan tuohon Eurokymille ja reenataan siinä ja katsotaan kuntoa ja vähän suunnitellaan tuota ensi viikkoa, miten tästä jatketaan. Ja on ollut vähän semmoista, miten se sanoisi, vaikea pukea kaikki ajatukset sanoiksi aina tällä yhtäkkiä, kun ei ole mitään miettinyt, että mitä puhuu ja mitä käsikirjoituksia ei ole tehnyt videoita. Tämä on niinku tämmöstä reality shittiä.
plus semmoista, että tuleeko tästä taas mitään ja sillä lailla. Onhan tässä kuitenkin 6 viikkoa vielä aikaa, eihän vielä kisakunta tarvitkaan olla. Tai aina näihin aikoihin sitä alkaa sitä paniikkinappia sitten painelemaan. Ja eihän vielä tarvitse aivan täydellinen kisakunta ollakaan, mutta olisi se mukava, että se olisi niin lähellä. Lähellä jo se kisakunta, mutta katsotaan nyt mitä tästä saa aikaiseksi. Pessimisti ei ikinä petty, tiestä sanoo. Mutta eikä mie ollaan vähän laturia tässä hörppimään ja ei pysty tekemään miljoonaa asiaa yhtä aikaa. Kyllä kai tossa ne tärkeimmät tuli sanottu. Palataan salin puolelta. Mestarikin on tullut jo paikalle. Täällä on rauhallista. Täällä on kyllä Eurokymillä Haaparannalla hyvää puitteita. Podain. Thank you.
kun... Testi on loppuun. Niin älä pääse tuloa niin syville, että se kääntyy ne olotapaa, että se tulee vaan tuo. Joo. Maanantai ja perjantai on ne jalaikahommat. Eikö niin maanantai ja perjantai? Mm. Torstai, ne niin, kolpäivällä. Kyllä se menee kyllä justiin samalla. Ilokaujen tai... Kyllä se menee just näin. Niin on. Joo. Niin kuin näet, se laskee tuonne. Tyhjenee sitten. Mm. Niin kato, stabilisoisin tähän. No kato, sitten siitä pystyy ottaa vielä niin kuin 4 viikolle napsu alas. Tai oikeastaan edes 4 viikolle, vaan se menisi 2 viikkoa tolla tavalla ja tää on kyssä. Ja sen jälkeen sitten pystyy ottaa vielä niin kuin napsu alas 2 viikkoa. Sitten jos haluaa, niin pystyy vielä viimeisellä viikolla ottaa yhden napsun tähän sitten. Niin mun mielestä mä tekisin tällään kesällä aina. Joo. Ja sitten... Nythän meillä oli Tässä iltapalalle joka päivä. Mun mielestä jättää kyllä. No. Mutta menee nyt jonkun aikaa tolla. Kyllä, onko se nyt 85 vai ei. 90 sitten kuitenkin, kun se on mulle paljon se määrä. Ei. Sitten se... Ilman. Jonka proteiinina? Joo. Kolla bra, det är ni filma inte. Jag kan ta om du har en sån. Behöver du en eller två? Det finns två också där. Jag kan ta två. Ja, det går bra. De går i alla fall. Jo, visst. Jo, jo den är bra tycker jag. Jo. Enkel och... Det är just den här smaken som... No niin, kotimatkalla. Yeah.
itselle sillä henkisesti vaikea pari viikkoa, kun tavallaan tuo paino ei ole tippunut, kunto on pikkusen mennyt eteenpäin. Mutta tavallaan ei ole puskenut sitä kuntoa eteenpäin sillä lailla, niin henkisesti on ollut vähän vaikeampi asennoitu tekemään asiat oikein, tai ilman asiat ei oikein, mutta siis sillä lailla. Sillä lailla on ollut hankala motivoitua kuitenkin. Mutta se on nyt tarvinnut kuitenkin tämmöisen tähän väliin. Tästä lähdetään sitten taas painamaan hiileen. Siis totta kai on koko ajan tehnyt asiat niin kuin tarkasti ja niin, mutta siis silleen kalorit ollut, tai hiilarit ollut suht korkealla nyt sillä, että se ei ole hirveän näin on arvista tähän, että on päässyt kokeilu enemmän. Sitten itsellä on semmoinen tunne, että ei tee tarpeeksi sen, että se kunto tulisi. Niin sitten ehkä vähän sitä kautta on ollut semmoinen punainen lanka kadoksissa. Mä tästä. Ja ajan tuohon kämpille. Palataanpa siihen. Joo, oli Volvolla. Mä katson mikä täällä bussissa. Tuuppa katsoa mikä bussissa. Joo. Siellä. Mitä ne on? Mitä se on? Kaakio. Iko. Katsotaan mikä isi asti.